Heippa hei! Nyt puhutaan puolipidätteestä. Ja mietitään vähän, että mikä on puolipidäte, milloin puolipidätteitä tehdään ja miten puolipidäte tehdään. Lähdetään liikkeelle siitä, että mikä... Täytyy istua vähän paremmin. Että mikä se puolipidäte oikein on ja miksi sitä tehdään. No itse asiassa puolipidätteellähän voi olla hyvin moniakin tarkoituksia, esimerkiksi kokoaminen, hevosen huomion kiinnittäminen, valmistelu, esimerkiksi vaikka käännöksen tai siirtymisen tai ihan minkä tahansa valmistelu, mitäköhän vielä, ehkä hevosen hidastaminen, eli sitä käytetään hyvin moniinkin tarkoituksiin, mutta oikeastaan se, mikä sitoo näitä kaikkia yhteen, niin se ehkä se perimmäinen ajatus mun mielestä on, että puolipidäte tasapainottaa hevosen. Eli se on semmoinen niin kuin tasapainotus, hetkellinen tasapainotus, ja jolla me ikään kuin myöskin kanavoidaan sitä energiaa uudestaan. No sitten, miten puolipidäte tehdään? Tämä on myös semmoinen, mikä ehkä monille on sellainen haaste. Ja mun mielestä se riippuu hyvin paljon myös hevosesta ja siitä, että miten hyvin se meidän hevosen ja mun välinen kommunikaatio toimii. Koska jos se hevonen on ihan tosi hyvin kuulolla, se tosi hyvin kuuntelee istuntaa ja keskittyy, niin silloin oikeastaan riittää ihan pelkästään se, että mä vähän niin kuin itse ikään kuin tasapainotan itteni. Niin se jo riittää siihen, että se hevonenkin jo itsestään tulee parempaan tasapainoon. Mutta ehkä sitten tarvitsee tehdä vähän töitä keskivartalolla, eli pikkasen tiivistää ehkä vatsalihaksia. Ajatella ehkä hetkellisesti, että vähän niin kuin vastustaa liikettä täältä keskivartalosta, ettei menekään ihan niin paljon siihen liikkeeseen mukaan. Ja tarvittaessa sitten myöskin voi olla, että joutuu tekemään pidätteen ohjasta, mutta tärkeää on se, että se pidäte ei kuitenkaan suuntaudu taaksepäin. Että se voi ehkä olla pikemminkin sellainen, että vaan sulkee sen nyrkin, ajattelee, että ehkä hetkellisesti myös sillä kädellä vastustaa, mutta ei vedä taaksepäin, koska se usein sitten heti johtaa siihen, että se hevonen rupeaa vetämään vastaan. Eli se on semmoinen hetkellinen pieni ikään kuin vastustus, me suljetaan nyrkki ja sitten taas myödätään vähän ja rentoudutaan, jolloin se hevonen pääsee taas liikkumaan eteenpäin paremmassa tasapainossa. Ja se on myös tärkeää ajatella, että puolipidätteellä mehän ei haluta lyhentää sitä hevosta edestä, eli me ei haluta, että se kaula tänne enemmän kasaan, me ei haluta vetää taaksepäin, vaan pikemminkin me halutaan lyhentää sitä hevosta sieltä takaa, eli me halutaan, että ne takajalat tulee sinne paremmin alle ja se hevonen käyttää paremmin niitä keskivartalon lihaksia. Mä itse asiassa, kun mä teen puolipidätteen, niin mä haluaisin jopa ajatella, että mä lähestulkoon vähän siinä samalla, kun mä tiivistän vähän mun keskivartaloa, niin että mä jopa vähän sen työnnänkin kättä eteenpäin, jolloin se hevonen itse asiassa saa hakea itse vähän paremman asennon ja jopa vähän niin kuin venyttääkin sitä kaulaa sinne kohti sitä tuntumaa, ettei yhtään tuu sellaista vetoa ja jännitystä sinne taaksepäin. Mutta aina vähän tietenkin riippuu hevosesta sitten nämä avut myöskin, ja se täytyy sitten aina katsoa vähän ja kokeilla vähän hevosen mukaan, että mikä toimii. Mutta tärkeää on tosiaan se, että sen pidätteen jälkeen tulee taas se myötääminen. Sitten puhutaan vielä pohkeesta. Eli pohkeellakin on merkitys siinä puolipidätteessä. Pohje on lähellä tukemassa. Pohje huolehtii, että se energia kuitenkin säilyy ja kanavoituu, ja pohje myöskin sitten ratsastaa eteenpäin sen puolipidätteen jälkeen. Eli pohje on tukena. Ja mä yleensä tykkään ottaa tähän aina hengityksen mukaan, eli kun mä teen puolipidätteen, niin mä ajattelen, että mä ensin hengitän sisään, hengitän ulos, ja siinä uloshengityksellä kevyesti tiivistän ihan pikkasen vatsaa, ihan vähäsen, ja ajattelen, että vähän niin kuin
pikkasen kasvan pituutta ja sitten jopa vähän lähestulkoon työnnä kättä eteen. Ja sitten taas lähden siitä ratsastamaan eteenpäin. Mutta tämä on vaan mun tapa. Ja kuten sanoin, niin täytyy aina hakea vähän sen ne avut sitten myöskin sen hevosen mukaan. Mutta siinäpä kaikki tällä erää puolipidätteestä. Toivottavasti tästä oli jotain hyötyä. Ja nähdään seuraavassa videossa. Heippa!